Hyvää huomenta Suomi ja hyvät ystävät siellä toisen puolen kameraa. Webinaariin tervetuloa. Suomen suvi on nyt parhaimmillaan ja terveisiä Krapihovista. Me ollaan täällä, sanotaan, että tässä Suomen 27-asteisessa ihanassa kesäpäivässä ajatelkaa toi järvi, savusauna ja se terassi. Meidän piti olla siellä. Mutta suomalaiseen tapaan 11 astetta ja on siellä kuitenkin ihan mukava ilma, mutta sen verran kylmä, että tultiin tämmöiselle pienelle verannalle tänne Krapihoviin syömään hyvää aamiaista, mutta sen verran sanoin jo tässä alussa, että vanha talo, kaikki äänet kuuluu, kopistuksia, kapistuksia, mutta tämä on ehkä just sitä aidointa totta, mitä meillä voi olla. Webinaarilla on teema. Hyvät ystävät, se on teidän toivoma teema ja puhutaan enemmänkin tällä kertaa myynnistä, siitä mun omasta asenteesta, intohimosta myyntiin, intohimosta kaikkeen asioita, mitä sä teet. Jos sä teet asioita oikein, jos sä teet asioita, mistä sä tykkäät, se näkyy. Ja myynnissä eri toten, teinkö mä myyntiä pelkästään 8–4 silloin, kun mulle maksetaan palkkaa? I don't think so. Eikö se myyntikauppaa ihan mitä sä teet kotona? Sä yrität myydä sitä, että sun mies siivoo sun kanssa tai vastaavasti, että sun kaveri lähtee sun kanssa teatteriin. Mitä ikinä se onkaan. Sä oot myyntihommissa itse asiassa koko elämäsi ja sen takia sä pystyt petraamaan näitä taitoja ihan koko ajan. Juttuja on tietenkin se, että tämmöisiä koulutuksia myynnistä on siis Suomi maailma täynnä. Mutta ei ole ikinä pahitteeksi katsoa niitä uudestaan, kouluttaa itsensä lisää ja katsoa, missä mennään. Tällä kertaa meillä on jälleen kerran pikkasen vajaa puoli tuntia aikaa. Ja mä kerron teille sekä myynnin asenteesta, intohimosta, että siitä, että mitä ne oikeastaan ne keissit on, minkä takia myynnissä joku toinen on 100 kertaa parempi kuin toinen. Me aloitamme tämmöisillä muutamilla esimerkkeillä. Ja case R lähtee ihan ensimmäisenä elävästä elämästä. Puhutaan pikkasen vallasta, oletuksista, mä oletan, mä luulin, mä vihaan niitä sanoja, sekä tämmöisestä sanahirviöstä kuin SKKVOE, eli seuraava kun kysyy, vastaus on ei. Eli case R. Me lähdetään nyt myynnin maailmaan, hyvät ystävät. Mennään Suomessa markka-aikaan. Matkustetaan Tampereelle ja mennään Tuomiokirkon taakse kadulle nimeltä X ja C R-kioskiin. Siellä työskentelee Petra. Ja Petra ei oikeastaan huvita työskennellä siellä ollenkaan. Petra haluaisi laittaa semmoisen lapun tähän rintaansa, että en oikeasti ole R-kioskin myyjä. Minä haluan olla korkeakouluopiskelija. Ja kun sä oot tollaisessa paikassa töissä, missä on itse asiassa hirveästi hommaa, sä oot myyntityössä nimenomaan 8–4, jonka jälkeen sä klokkaat itse ulos, niin tulee vähän fiilis, että onko siinä mitään järkeä, minkä takia sä oot töissä paikassa, mistä sä et tykkää olla? No totta kai siinä vaiheessa nuori Petra halusi rahaa ja siinä oli tietenkin siis motiivi. Mutta onko se oikea motiivi? Kaikki tiedätte vastauksen. Tuli yksi päivä ja mä päätin, että ei hemmetti. Tästä ei tule mitään. Mulla on 2 valintaa. Joko mä jatkan ja vaihdan mun asenteen, tai mä otan samana päivänä loparit. Kävelen ulos kun vapaa lintu. Mä päätin, että mä haluan tehdä siitä R:n kokemuksesta sellaisen, että mulla on oikeasti siinä intohimoa, mulla on oikeasti siinä kivaa. Ja että mä teen sillä mun R-kokemuksella jotain, että mä meen sinne töihin sen takia, että mulla olisi hauskaa. No, kuvitelkaa jälleen kerran se lähiön R, jossa käy kaikki tyyliin Tampereella Juise Leskiset, jolla oli tupakkalakko menossa just siihen aikaan. Ja siellä oli aina hirveä jono. Ja mä päätin sitten, että siellä oli kivaa musiikkia ja mä en myynyt sitten tietenkään Juiselle röökiä, vaikka se olisi halunnutkin. Ja sitten me otettiinkin jotain purkkaa, joka oli tarjouksessa ja juteltiin siitä Ilta-Sanoman lööpistä ja siellä kävi semmoinen ihana vanha mieskööri, joka opetti mulle, miten laitetaan totoa, miten pelataan sitä kunnolla ja kuka hevonen missä menee ja oli vermot ja teivot ja
Halleluja. Ja kun se seuraava kuulee siellä pitkän jonon päässä, että siellä oli ollutkin joku, että siis paljon siinä lotossa oli. Hei, mä teenkin sit. Hei, mikä karkkipötkö se olikaan, joka oli tarjouksessa? Ja hei, mäkin otan sitä, mitä toi naapurin rouva. Ja se rupesi olemaan itse asiassa tosi kivaa. Mulla kävi tsäkä. Tämä ei ollut mikään tavallinen R, vaan tämä oli omistajavetoinen R, jonka kauppias nimeltä Ihana Ulla oli tietenkin bisnesnainen. Ulla seurasi myyntilukuja ja huomasi aina, kun Petra on töissä, niin kassaan tuli aika paljon enemmän rahaa kuin ehkä muiden vuoroista. Ja niinpä Ulla otti minut kerran illalla sitten puhutteluun ja sanoi, että Petra, että ihan megamakeeta työtä. Että kiitos. Aina kun sä oot täällä töissä, niin nyt ihan näin suoraan sanottuna, niin mä haluan, että sä oot täällä enemmän töissä, koska sä teet enemmän mulle rahaa joka päivä. Ja mä sain valita mun vuoroja sen jälkeen. Ja mähän rupesin tietenkin valitsemaan fiksuna ne sunnuntait ja ne iltavuorot ja ne ja nää, jotenka siitä työstä tulikin hauskaa. Siitä tuli mulle enemmän rahaa ja se, että mä jouduin olemaan siellä R:llä, kääntyikin siihen, että mä melkein oikeastaan odotin, että mä pääsin sinne R:lle töihin. Mitä me tästä voidaan ehkä sinänsä oppia, eli jokaisella on joskus semmoisia kurjia päiviä. Ja niin kuin mä oon teille kaikille monta kertaa sanonut, niin toivon mukaan kaikki tekee sellaista työtä, mistä tykkää, koska muuten voi vetää hanskat tiskiin heti. Kuka haluaa nähdä teitä siellä töissä, jos teillä on oikeasti aina sellainen fiilis, että vitsi kun pääsis täältä pois. No, hypätään tästä niin kuin ehkä siitä näkökulmasta, siitä R:n tuputtamisesta. Se on päinvastoin. En mä sielläkään myyjänä tuputtanut kellekään yhtään mitään päinvastoin. Mä annoin niille tarinoita ja idiksiä, jonka jälkeen se tuli asiakkaalta itseltään se myynti. Ja tässähän myydään todellakin siis limpparipulloa ja purkkapötköä, mutta se on ihan sama mistä aloittaa. Aloittaa pitää aina jostain, eikä totta. Mennään seuraavaan skenaarioon ja päästään sieltä Tampereelta jo 2000-luvun puolelle ja ollaan Runebergin päivässä. Keskellä suomalaista talvea ja on helmikuu, yllättäen se 5.2. eikä totta. Mä oon ajatellut, että mä yllätän meillä töissä ison porukan jengiä ja käyn ostamassa ihan törkeästi monta laatikollista Runebergin torttuja. Itä-Helsingissä ajelen siinä ihanassa pakkassäässä aamulla 7 jälkeen tämmöiseen, sanokaa nyt leipomoon. Ja mä oon siellä pikkasen aikaisemmin, 2 minuuttia aikaisemmin, kun se aukeaa. Mä näen, että siellä on 2 työntekijää ja ne vähän juttelee vielä toisilleen ja katselee, että siellä on kaikki pullat rivissä ja kaikki on ihan ok. Mä menen ja koputan vähän siihen ikkunaan ja sanon, että hei anteeksi, että pääsisikö mä jo, että täällä on tosi kylmä ja mä näen, että teillä on kaikki siellä. Hän avaa oveen, katsoo minua vähän aikaa, käyttää valtaansa ja sanoo, ei todellakaan. Tämä kauppa aukeaa vasta 7.30. Asiakkaat voi odottaa siellä ulkopuolella. Asia selvä. Teillä on varmaan monta kertaa tullut sellaisia fiiliksiä myyntityössä, joko näin puhelimessa, missä vaan, että teidän tekisi mieli sanoa just noi sanat. Mutta loppupeleissä, eikö se ole vähän niin, että teidän kannattaa vielä kerran tsemppaa ja miettiä, kummin te olisitte voinut sanoa. Vaikka lain mukaan, okei, kauppa aukaa 7.30, olisiko kuitenkin voinut ehkä sanoa, että hei, sori mä en pysty, mutta hei, vitsi, mä annan sulle ihan 2 minuuttia, 120 sekuntia saat lämmintä kahvia. Jälleen kerran ei mitä, vaan miten sanotaan. No, tarina jatkuu. Kello tuli 7.30. Kello tuli 7.31. Minä istun autossa, ihan siinä vieressä. Kello tulee 7.32. Ja nyt tiedätte jo seuraavan luvun, mikä se tuli, mutta siinä vaiheessa mä painoin kaasua ja lähdin eteenpäin. Ja menin itse asiassa S-Markettiin, mistä mä sain ihan törkeän hyvät Runebergin tortut ja vein ne töihin sen jälkeen. Aika pettymys ja muistakaa aina, että asiakas äänestää joko somessa, mutta usein jaloillaan. Mä en ole käynyt siellä sen jälkeen. Hävitsivät ainakin 40 Runebergin torttua. Tajutte sen idean tässä. Asenteesta 5, ei todellakaan, vaan se on aina tärkeää. Me päästään olettamuksiin. Tämä on viimeinen keissi tässä vaiheessa. Ollaan tuolla Helsingin keskustassa. 5 tähden
ravintolan baarissa. Te voitte ymmärtää, että silloin on aika tikkiin laitettu valkoiset liinat ja vähän muutenkin se voi olla, että sä tiedät, että se viinilasi edes maksaa aika paljon, vaikka se on ihan sitä samaa viiniä, mitä saisi siinä tyylin kadun toisella puolella. Eli oletusarvo on jo tosi kova. Sä istut siinä baarissa ja sulla on tosi hyvä fiilis, kunnes sä rupeat huomaamaan, että kato, siellä lattialla muuten, siellä on roska. 5 tähden ravintolan baarin lattialla on roska. Sun silmä harhailee vähän siihen viereen ja sä huomaat, että hei, siellähän on tommonen kankainen lautasliina, missä on vähän sitä ketsuppiinkin siinä vielä töhrittynä siinä lattialla. Ja sä katsot, että se tarjoilija menee, tulee, tyylin hyppää sen yli, mutta ei poimi sitä. Se kaikki siinä on sitä myyntityön tekemistä ja sitä edustamista. Se, että voi sanoa, että mä oon vaan myyjä ja mä vaan teen tätä työtä, ei pidä paikkaansa, vaan sä edustat sitä koko yritystä siinä. Ja sen jälkeen, vaikka se ei kuuluisi sun työhön, tää ei kuulu mulle, niin mä veikkaan, että se hyvä myyjä tai se hyvä työntekijä, se hyvä fiksu ihminen, joka haluaa kehittää itteensä, ja se huomaa, se tiedostaa, missä se on, se tekee kaikkea asioita siellä. Ja sen jälkeen on ihan erilainen olla siellä duunissa tai tehdä sitä ja saada sitä vuorovaikutusta, olkoon se sitten puhelimessa tai siellä baarin lattialla. Ja sen takia on näitä sääntöjä, mikä oli tämä SKKVOE, eli seuraava kun kysyy, vastaus on ei. Sul pitää myös joskus olla selkärankaa sanoa, että hei, tänään ei ole mun päivä, tänään mä en tuu duuniin, tänään te ette halua nähdä mua. Ja niin kuin mä aina sanon, että se ei tapahdu kerran viikossa, kerran kuukaudessa, kerran vuodessa voi olla sellainen päivä, että ihan oikeasti sun tiimi ei halua nähdä sua. Ja silloin teillä pitää olla oikeus sanoa, että hei, tänään ihan oikeasti mä en tuu, että oikeus sanoo ei. Niitä postit-lappuja ja kirjoittakaa siihen ei. Pidetään tässä vaiheessa sellainen pieni mainostuokio jälleen kerran, missä me kerrotaan siitä, että mitä hyvä myyjä, mitä sillä on siellä työkalupakissaan, mitä se tarvii, mistä se intohimo tulee. Jäädään katsomaan. No niin. Tietyllä tavalla paljon kliseitä, mutta niistä yksi ainutkaan ei ole sellainen, jossa osaat ottaa ne tosissaan ja katsoa, että miten ne muhun itteen, niin miten mä niitä sovellan. Ja soveltamisesta me päästään pelikarttaan. Pelikartasta, tämä on kuin tennispeli, me päästään seuraavaan asiaan. Ja mä haluan tässä vaiheessa muistuttaa, että muistakaa kysyä. Tämä on interaktiivista toimintaa. Mulla on tämmöinen Mash-kassi, mistä löytyy ihana Mash-muki, mistä voi juoda kylmää kuumaa. Hieno Mash-teepaita. Sekä tällainen hieno juttu, mikä kuuluu läppäriin siihen sellaiseen kameraan, ettei mua voi kuvata, niin saa tämmöisen mukaan vielä. Kyniä, kumeja ja vaikka mitä kaikkea täällä kivaa. Tämmöinen kassi ensimmäiselle, joka kysyy jotain. Mä yritän houkutella teitä kysymään jotain kysymyksiä. Nyt mä katson, että ei vielä ole tullut, mutta toivon mukaan kohta joku voittaa ensimmäinen hienon Mash-paidan. Niin, pelikartasta. Jälleen kerron tämmöisiä muutamia asioita, mitä pitää olla. Mitä sulla on siellä pelikartassa? Tiedätkö sun yrityksen strategian? Suurella tasolla, mikrotasolla, makrotasolla, mitä vaan. Onko sulla sellainen mindsetti, mikä vie sun oikeasti eteenpäin? Onko sulla sellainen
semmoinen työkalupakki siinä mukana, että sä osaat oikeasti tehdä niitä oikeita asioita ja sä saat tehtyä ne? Onko sulla oikeat välineet ja oikeat tiedot ja taidot? Ja sitten vielä siitä koulutuksesta. Onko sulla sellainen siellä takana? Pystyt sä itse kouluttaa ittees myös siinä, mitä sä teet? Näistä seuraavat 10 minuuttia. Joo. Se, että on sellainen pelikartta, että sä uskallat kysyä, jos ei sulla ole kerrottu. Se, että mä tiedän siitä, uskallat kysyä siitä strategiasta tai uskallat kysyä, miksi mä tätä työtä teen, minkä takia tämä myynti on mulle tärkeää, mikä se idea on. Mä oon käynyt paljon teitä kouluttamassa, myös kasvatusten. Ja siinä vaiheessa mä kerron teille aina paljon aivan muuta, aivan sieltä sivusta meidän arvoista tai siitä, että meillä on yli 25 kansalaisuutta töissä tai että me halutaan olla ripeä, repeä, raikas, mitä nämä kaikki tämmöisiä arvoja. Nehän ei välttämättä kuulu siihen myyntityöhön millään tavalla, mutta mä väitän, että siinä vaiheessa, kun sä tiedät sieltä ulkopuolelta paljon enemmän asioita, sun on hirveän paljon helpompi keskittyä vaan siihen yhteen asiaan. Ja se tietyllä tavalla kuuluu sieltä takaa siitä sun myyntipuheestakin, vaikka sä et kerro niistä mitään. Eli sä luot siinä luottamusta, sä teet siinä semmoista niin kuin, sä oot intohimoinen, okei, fine, ja se perusvire sulla on siellä ihan kunnossa kaikki, mutta se, että sä tiedät, minkä takia sä teet sitä työtä, on äärimmäisen tärkeää. Ja ehkä sinne johtoportaaseen tai sinne managereille ja tiiminvetäjille hirveän hyvä vinkki korvan taakse. Älkää ajatelko sitä, että se on kerran kerrottu, että meidän firmahan tietää sen tämän, vaan tietääkö teidän työntekijä, teidän myynti, Ville siellä, kun se menee 1-6 hississä. Ja jos se Liisa kysyy siitä sieltä naapurifirmasta, että mitä se muuten olikaan, mitä teidän firma tekee, niin sen 6 kerroksen aikana silloin pitäisi olla aika kirkas, yksinkertainen ja selkeä tarina siitä, mitä se on. Ja tämä on aika helppo, mutta hirveän monelle erittäin vaikea asia sanoa. Sitten mennään sinne päähän, sinne mindsettiin. Minkälainen sul pitää olla se fiilis? Mitä sä haluat tehdä luoda sellaisen tunteen siinä, että se luottamus syntyy siihen asiakkuussuhteeseen. Se, että sä et oo, mä kierrän kuin kissa kuumaa puuroista oikeat asiat, mä tulen siihen, uskokaa tai älkää, kunhan kuulette tämän koko homman, mutta tää niin kuin lähtee täältä ja sitten se menee, mulla se 6 kerroksen myyntispiitsi tulee kohta siihen kliimaksiin. Niin se, että hyvä olo, sä teet eka kivan olon siihen, sä rakennat luottamusta, ei myynti ole siitä enää mistään markkamäärästä, mistään summasta tai mistään, se ei ole mikään bargain store, se ei ole mikään sellainen kilpailu, että myyt sä halvemmalla vai kalliimmalla, vaan se on itse asiassa, ihmiset ostaa tällä hetkellä fiilistä siitä, että asiakasta kuunnellaan. Se on oikeasti se myyjä ymmärtänyt, mitä mä haluan. Se on kartoittanut mun tilannetta. Se on keskittynyt ja kuunnellut. Se on ollut siinä, niin kuin, mitä sanottaisiin, että se tuntuu siltä, että ei me mitään kavereita tästä tehdä. Tämä ei ole mikään amerikkalainen great wonderful ja nyt meillä kaikilla vitsi, nyt tehdään sitä. Mutta suomalaisissakin meissä on paljon sellaista hiljaista voimaa, mitä me voidaan siinä tuoda. Ja jopa puhelimessa väitän, että se hiljaisuus kuuluu vielä enemmän. Ja tiedättekö mitä, että tennismatsi menee taas toiseen suuntaan, mutta tänään tosiaan torstaina 7. päivä kesäkuuta on mulle tosi tärkeä päivä. Ja minkä takia se olisi yksi päivä muiden joukossa, niin tänään on minun rakkaan aviomieheni syntymäpäivä. Ja sepä nyt ei sinänsä mitään ihmetyttäisi, jos kello olisi 10 aamulla, niin tässä lasissa olisi paljon muuta kuin kahvia. Tässä voisi olla siinä vaiheessa ehkä vaikka champagnea. Ja sanotaan silleen vaikka, että Mr. Champagne, jatketaan. Mä kilistelen sun kanssa Seatlessa vähän ajan päästä Maikon työmatkalla ja toivotan hänelle Yhdysvaltoihin erittäin hyvää syntymäpäivää. Syntymäpäivästä tulee heti mieleen yksi juttu. Kollegani kertoi aika kauan aikaa sitten jo, että hän istui jälleen kerran lentokoneessa ja kesken sitä lentoa lentoemäntä
tulee ja tarjoaa hänelle lasin champagnea. Ja sanoo, että hei, kuultiin tuolta kapteenilta, että tänään on sun syntymäpäivä, että halutaan tarjota sinulle syntymäpäivän kunniaksi lasi, olkaa hyvä ja happy birthday. Aika mega makeeta. Tämä mun kollega ei saanut valmiiksi printattua hyvää syntymäpäivää korttia, jota lähetetään automaattisesti jostain, vaan hänelle tultiin henkilökohtaisesti toivottamaan hyvää syntymäpäivää. Ja tuskinpa se lentomentä mitään kalenteria sitä pitää, mutta minkälaiset työkalut, minkälainen työkalupakki sulla on siellä teidän töissä, että kun sä oot sen asiakkaan kanssa tekemisissä, niin sä voisit oikeasti toivottaa sille hyvää syntymäpäivää. Miettikää sitä. Tai ihanaa, että ollut meidän asiakas 2 vuotta, vuoden, mitä tahansa. Ihanaa, että olet käyttänyt tätä tuota, mitä ikinä se onkaan. Huomioikaa, tehkää siitä uniikkia. Nyt te ruvetaan saamaan kysymyksiä. Kuka täällä on ensimmäinen, että mä rupean jännittämään. Tiina kysyy eka. Eli Tiina, olette juuri voittaneet hienon homman. Laita mulle yhteistyötä vähän myöhemmin. Tiina kysyy, että mikä on sun ykkössääntö myynnissä, se tärkein ohje? Älä ole mitään muuta kuin oma itsesi. Autenttisuus ja se, että uskaltaa myös sanoa, että sori mä en tiedä, oota mä kysyn. Ole oma itsesi. Mutta sitä ennen kuin olet oma itsesi, pitkä vastaus lyhyen kysymykseen, on se, että kysy. Kysy siitä strategiasta, kysy miksi sä oot täällä, vaadi siltä toimarilta jotain juttuja, tee kaikki mahdollinen. Sen jälkeen sä voit olla oma itsesi, sen jälkeen sulla on enemmän tietotaitoa siellä takana. Katsotaan tällä hetkellä semmoinen seuraava setti, mikä ehkä kertoo enemmän siitä, että minkälainen sen myyjä pitää olla, mitä sulla pitää olla siellä työkalupakissa, mistä sä pääset semmoiseen niin kuin mindsettiin nytten. Mä tuun ihan kohta takaisin, katsotaan mitä tapahtuu ja ei muuta kuin hörpätään kahvia tässä välissä. All right. Intohimoa kerrakseen. Mitä sieltä työkalupakista löytyy? Oliko sulla tollaisia fiiliksiä? Jos sä mietit 2 asiaa, mitä sulla aina siellä on? No yllättävän helppo itselleen luvata. Toteuttaminen onkin eri asia. Jesse kysyy täällä myös, että päteekö säännöt myös puhelinpalveluun vai onko tämä vain face to face? No onko se toinen sitten ear to ear? En väitä, vaan totta kai pätee. Mun mielestä puhelinpalvelu on loppupeleissä aivan sama asia, mutta vielä vaikeampi, koska sä et edes näe sitä toista. Eli nämä kaikki syvenee silloin monelta asteelta. Ja kyllä sä kuulet siellä puhelimessa ihan selkeästi, mitä mieltä tai minkä fiiliksissä se sun asiakas siellä toisessa päässä on. Saat sä tehtyä kauppaa, et sä saa tehtyä kauppaa. Minkälainen sun pitää olla. Ja sen jälkeen kysy siltä asiakkaalta. Kuuntele. Aloita jokainen lause sillä kysymyksellä. Kerro, että sä välität, et sä tuputa omaa agendaa sille, vaan sähän haluat miettiä, mitä se asiakas haluaa. Tuosta äskeisestä klipsistä, mitä me nähtiin, niin se, että sä pidät huolen itsestäsi, äärimmäisen tärkeää. Otetaan taas ne niin spessutapaukset sieltä veke, mutta että sä liikut, että sä nukut, että sä syöt, että sulla on vapaa-aikaa, että sulla on hauskaa, että sulla on kaikkea muutakin kuin sitä työtä.
siitä tulee se kokonainen elämä ja että se työ on kivaa. Ihan äärimmäisen tärkeää. Se, että sä kehität ittees, ei välttämättä tarkoita aina sitä 3 päivän seminaarimatkaa Amsterdamiin, vaan päinvastoin se voi olla sitä, että sä luet blogeja, oot tämmöisissä webinaareissa silloin tällöin, tai luet kirjoja, juttelet kollegoille, kysyt siltä tiimivetäjältä, toimarilta teidän strategiasta enemmän, paljon enemmän kaikkea kivaa. Ja se, ehkä viimeisenä ja kaikki tärkeimpänä on positiivinen palaute, hyvät ystävät. Milloin viimeksi olet antanut sellaista positiivista palautetta? Olet kirjoittanut sen vaikka teidän taululle. Kiitos Marika, ihan mieletöntä. Teit juuri mun päivän. Allu kysyy vielä se, että ratkaiseeko ensivaikutelma kaiken? Voiko tilanteen vielä pelastaa sen jälkeen? Kyllä. Allu, joo. Hyvä myyjä pelastaa sen vaikka vielä viimeisen sekunnin päästä, eikö totta? Sittenhän aina sanotaan, että se on ensivaikutelmasta kiinni, kuten missä kaikessa seurustelussa, rakkaudessa, myyntityössä, you name it. Ei ole. Mun mielestä silloin pitää olla ihminen aidoimmillaan, ja sähän voit sanoa että myyjänä, kuten siellä Runebergin torttukassalla, että anteeksi, mulla on vielä valtaa pitää tätä kauppaa 2 minuuttia kiinni. Niin sä voit sanoa, että anteeksi, tämä meni tosi väärin, voidaanko me aloittaa uudestaan? Ei se ole siitä kiinni. Selkeämpi, parempi, huomenna hienompi. Luvatkaa itsellenne jotain, tehkää itsellenne tavoitteita. Sanokaa, että tänään mä teen paremmin, ensi viikolla sekunnin hienommin. Myyntityö on loppupeleissä hyvin, mä en halua sanoa ehkä mitä adjektiivia siinä, mutta se on hyvin henkilöksi, se on hyvin sellaista, se on teidän jokaisen, se on kaikille hyvin persoonallista. Meistä kaikki on erilaisia siinä ja se on erittäin hyvä. Mä haluan toivottaa teille erittäin hyvää kesää, erittäin hyvää työpäivää ja lähetetään teille linkki myöhemmin. Katsokaa uudestaan, jakakaa se jollekin. Me pyydetään taas teiltä ideoita, mitä sä haluat kuulla ensi kerralla. Syksyllä tavataan, minkälaisissa merkeissä. Mitä sä haluat, laita meille viestiä asiasta. Kiitokset, myydään lisää ja tehdään tästä päivästä ja ensi viikosta jälleen kerran myynnillisempi, parempi, ihanampi. Ja kiitoksia, teitä on ollut ihan äärimmäisen paljon siellä langoilla. Se on aina kivaa, vähän jännääkin. Ihanaa, että olit siellä. Toivotan sulle vielä kerran aivan ihanaa kohta alkavaa viikonloppua jo. Moikka!